Okei, yhden juoman. Okei, IBM TV, bye. Okay, first, how are you? The Mr. the Sinister, the Prime Minister. No English, just Finnish. This case is just Finnish. It's so much nice to be here. So when we are here, it's like I'm here in watching this nice poster, looking like Grateful Dead actually. You know, but it's like lost together, blondish. It's nice. Some are beautiful, smoking cigarettes and all that. It's nice. Who designed this? Caribbean great men. Caribbean great man designed this thing. It's like a. Angel. It's a Caribbean. This looks actually exactly like my friend Maria, new friend Maria. Funny. Exactly. Maybe she is that one. We never It's know. time to get physical. Pressa is gonna be forming that lost together nice. When there is two nice men. So I'm gonna buy these for my friend. Find a shoe. Hey, you find a shoe. It's a meaning of life, the shoe. Exactly, it's the shoe. Sekä menee. Wow. Oottaa. I needed to have a little bit more Malibu. Tästä nyt Aloita olisi kiinni. niinku. Tässä näet nyt sitten. Oli. Eipä, muutama pitää kunnostaa. Tässä näet on nyt. Ihana Tässä on ilma. nyt tää, esimerkiksi tää meidän sisar, Sillä voi polkea. pieni, Äsken näkyisi jotain. hopeinen. Kultainen. Onko tää kultainen? Se on kultaa. No tää on meidän tallennusmyynteihin. Sitten niin tässä olisi niinku sitten Otatko sä laittaa lukkoon? Joo. Ei mitään. näitä ei tarvitse lukita ollenkaan. Ei. Tässä on yksi tällainen niinku. Tää olisi kyllä tää niinku prima malli ja pitävä suosittelen kaikille tällaisille niinku. Tämä myyntipuhe todellakin. Tällaisille niinku yksinhuoltajat siellä niinku. Niin on tää tästä näin. Tää lähtis nyt osamaksuun tästä kuunnella huntilla niinku. 20 kuussa ja siinä on kaikki. Toimii ja kaikkea. Joo. Ei näitä niinku ala myydä, mutta Ei mua näitä on ihan vitusti. onhan näitä nyt tässä näin, että kun kaupan perustin, niin päätin silloin kun kaupan perustin, niin päätin, että näitä on paljon, että on niinku valinnanvaraa. Esimerkiksi niinku esimerkiksi tämä pyörä tässä näin, niin tää on niinku helvetin hyvä. Tän sai niinku jokainen. Käpylä rules. 400 € osamaksulla, niin kyllä minä myyn. Miten jos laitetaan nämä kaikki talot tasaiseksi ja rakennetaan tänne puukylä? Joo. Puukylä. Kiitos. On reilu. Safe and happy. Safe and happy universe. Ihana. Ei, pitäisikö meidän mennä tänne vähän? Mä hain nopeasti mennään saattaa heti ihan loppuun. Kyllä mä en. Nyt kestää, pidä niistä kiinni. Jututa niitä. Ei mun ku... Malibu niiden kunnia. Pistetään mallia. Todellakin. Pidä niistä kiinni, jututa niitä. Mä oon tässä päin. Toinen on